loppunut tai rahat loppunut. Joo, rahat on todennäköisesti. Se vuosikymmenen mitta on aika monen. Ikuinen tuli on sammunut. Ei kukaan meitä suhtunut asumaan enää tällä tavalla. Ei. Totaalisesti eri maailmassa kuin se, mitä Pietarissa näkee. On. Tämä tiedä, näitä on satoja tällaisia kaupunkeja tässä tuhansia. Maassa. Siis, niin tuhansia, niin. Kymmeniä tuhansia. Mm. Kaikki täynnä paikat täynnä ruokaa. Mitä on ollut? Chirk. Miks tänään? Neljännestä kuudenteen päivään. Uusi ostoskeskus. Riittääkö ihmisiä rahaa ostaa täällä?